Me pidetään osakkeet ylipainossa meidän sijoitussuosituksissa. Ja tämä pitkälti johtuu siitä, että me uskotaan, että tämä nousumarkkina tästä edelleen jatkuu. Se ei tarkoita sitä, etteikö heiluntaa nyt matkan varrelle mahtuisi, mutta pidemmällä tähtäimellä siis tosiaan uskotaan, että osakkeet edelleen tässä voiton vie syksy on ollut tähän asti tai oikeastaan loppu kesä ja alku aika värikästä aikaa niin kuin usein on tuolla sijoitusmarkkinoilla. Eli tässä nyt sitten vähän ehkä vielä epävarmuutta tästä Yhdysvaltain budjettikuvioista. Se on heijastunut tuonne markkinoille kurssiheiluntana. Mutta jos me katsotaan tätä ö, kansainvälisten osakemarkkinoiden tai kansainvälisten osakesijoitusten kokonaistuottoa hyvin hajautetuissa salkuissa, niin aika Maltilliseen heiluntaan tässä nyt sitten kuitenkin on päädytty euromääräisesti. Helsingin pörssissä on ollut huomattavasti vaikeampaa ja tietysti yksittäiset markkinat on sitten heiluneet kovemminkin, mutta tosiaan tämmöiset hyvin hajautetut salkut, niin aika lailla siellä viime vuoden huippulukemien lähellä huidellaan, jos euroissa ja kokonaistuotoissa nimenomaan asiaa tarkastellaan. Sijoittajan tunnelmat kuitenkin tässä epävarmuuden keskellä niin on muuttuneet huomattavasti synkemmiksi ja se on tyypillisesti sellainen asia, joka sitten luo hyvää maaperää sille, että se kurssinousu sieltä ennen pitkään jatkuu, kun joko ne haasteet, mitä tässä murehditaan, niin alkaa sieltä yksitellen selvitä tai sitten sijoittajat vaan kyllästyy odottamaan niitä uusia ikäviä uutisia. Taloudessa itse asiassa, vaikka tässä nyt on synkkiä pilviä maalailtuja epävarmuutta totta kai talousnäkymiin liittyy, eikä tässä mitään hirvittävän kovaa kasvua olla näkemässä, niin itse asiassa talousluvut sekä teollisuusmaiden että kehittyvien maiden osalta kokonaisuutena on olleet pelättyä parempia tässä viime kuukausina. Ja se on myöskin sitten yksi sellainen asia, mikä auttaa niiden osakekurssien nousuun vähän pidemmällä tähtäimellä. Tosiaan talouskasvuun liittyy paljon epävarmuustekijöitä ja vauhti ei ole mitenkään hirvittävän kova, mutta me uskotaan, että se on riittävän piirteitä kuitenkin sitten tukemaan yritysten tuloskasvua tästä eteenpäin. Me on itse asiassa nähty jo Yhdysvalloissa tulosten käänne pikkusen parempaan tuolla toisella vuosineljänneksellä, nyt 34 neljänneksellä ollaan menossa jälleen sitten parempaan. Euroalueellakin niin itse asiassa luvut alkaa näyttää parempaan suuntaan, eli sekä tämän että ensi vuoden tulosennusteita on jo jonkun verran hilattu ylöspäin. Sama koskee siis Yhdysvaltoja, mutta sitten meillä on pieniä tällaisia esimerkiksi Suomessa, Iso-Britanniassa niin alueita, joissa sitten tuloskäänne antaa vielä odottaa itseään. Mutta siis kokonaiskuva on se, että tulokset on jo kääntymässä tässä nousu, nousuun päin ja se sitten kyllä tukee myöskin tätä nousumarkkinaa vähän pidemmällä tähtäimellä. Ja se on yksi niistä kulmakivistä, minkä takia me uskotaan, että tästä niin kuin vaikka vuoden tähtäimellä, niin tämä nousumarkkina edelleen sitten jatkuu. Ja toki siihen liittyy sitten riskinä se, että jos taloudesta tuleekin selkeästi heikompia uutisia kuin mitä me ollaan ää, tässä arvioitu. Arvostuspuolella, jos katsotaan kansainvälisiä osakemarkkinoita, niin arvostuskertoimet, esimerkiksi tulosperusteinen arvostus, niin on aika lailla siellä pitkän aikavälin keskiarvossa jopa himpun verran sen alle. Ja itse asiassa, jos tarkastellaan osakemarkkinoita alueittain, niin ainoastaan Pohjois-Amerikassa arvostuskertoimet on hieman korkeammalla kuin mitä pitkällä aikavälillä keskimäärin. Ja siellä sitten taas tähän korkeampaan arvostustasoon, niin on myöskin hyviä syitä, esimerkiksi yritysten parempi kannattavuus ja jossain määrin myöskin sitten teknologia-alojen suurempi paino ja sekin liittyy sitten tähän kannattavuuteen kyllä oleellisesti. Eli mitenkään hirvittävän huolestuttavalla tasolla nämä arvostuskertoimet ei tosiaan ole pikemminkin päinvastoin, mutta toki sitten jos katsotaan kolikon toista puolta, eli miten sitten osakkeet suhteessa joukkolainasijoituksiin, niin sillä puolella myöskin itse asiassa nämä tuottonäkymät on parantuneet ihan hirvittävän paljon. Eli kun korot on nousseet voimakkaasti, niin nyt me ollaan sellaisilla tasoilla Euroopassa, että me ei ole nähty vastaavia yli vuosikymmeneen. Ja se totta kai tarkoittaa myös sitä, että sijoittajalla on ikään kuin enemmän valinnanvaraa, eli myös se, että joukkolainapuolelta ja sieltä korkopuolelta saa erittäin hyviä tuottoja. Mutta jos tämä nousumarkkina jatkuu niin kuin me uskotaan, että se jatkuu, niin sieltä osakemarkkinoita saa sitten kuitenkin selvästi parempia tuottoja. Se on kuitenkin niin, että nousumarkkinassa osake, osakesijoitukset tuottaa keskimääräistä paremmin ja sitten kun se laskumarkkina aikanaan tulee, niin se sitten palauttaa ne sinne keskiarvoihin. Mutta me tosiaan uskotaan, että tässä edelleen niin nousumarkkina jatkuu ja sitä kautta niin on hyvä edelleenkin pitää ne osakesijoitukset siellä salkussa ylipainossa.